Raksorista tuli palautetta, että me ollaan näkymätön. Nykyään firmojen täytyy tulla esiin sosiaalisessa mediassa. Tämä on sun BM-kanssa, niin siellä on Raksor. Mä oon Saarisen Jani, Raksor Oy. Päivittäisiä toimia ovat myynti ja rekrytointi. Sakari Salli, sun BM Imperial Studiosta ja musiikkituotanto. No kyllä se varmaan se isoin syy oli se, että halutaan nyt tulla verhon takaa. Että meillä tuli aika paljon palautetta, että te olette näkymätön ja meitä ei näy missään. Ja ketä te ootte? Ja sitten jos pitkien harkintojen jälkeen, niin meitä otti yhteyttä sitten somen ammattilaisia ja videoammattilaisia ja sieltä kameran toiselta puolelta Miika sitten sanoi, että hän rupeaa tekemään teille videoja. Syy oli varmaan se, että nyt tullaan niinku rymisten oven takaa, että ketä me ollaan ja mitä me halutaan. Ja pitää olla tosi rohkea nykyään, että jos lähtee tekemään jotain, niin että jossain pitää ottaa niinku se riski, että siinä sisällössä. Buukiassa. Ja sitten mä tykkäsin tosi paljon siitä, jostain meille tuli mieleen tämä Magnum P TV-sarja, missä on Sellekin, mikä on aivan loistavaa kamaa, niin sitten ihan mielettömän hienoa, että uskalsit niin rohkeasti lähteä tavallaan tekemään tällaista aika erilaista juttua, mistä sitten tuli mulle tuli taas tämä idea, että hei, että lähdetään tekemään tällaista crazyä kaahausta, että se voisi olla aika kivaa vastakohta niin kuin kuvassa näkyville materiaaleille, ja sitten kun sitä testattiin sitä alkuperäisen sarjan tunnaria niihin kuviin, ja se toimi ihan mahtavasti, niin sitä oli tosi mielenkiintoista lähteä rakentaa. Tässä yhdistyy niin kuin vähän old school meininki, ja sitten toisaalta taas niin kuin aivan uusinta uutta, eli kaikki niin kuin instrumentit soitettiin kerralla livenä. Kaikki soittajat oli niin kuin samaan aikaan studiossa, mitä aika vähän tehdään nykyään, mutta silleen soittajan näkökannasta se on tosi hauska tapa tehdä, ja mä uskon, että se kuuluu tuossa lopputuloksessa myös, se metodi, ja silleen, että on kitaravahvistimia, on torvia, bassovahvistimia, vuotaa mikkeihin, mutta sillä ei ole väliä, koska sisältö edellä mennään ja saadaan semmonen hyvä fiilis. Sitten taas toisaalta päästiin yhdistämään tässä tuotannossa varmaan ensimmäisiä sessioita koko maailmassa, missä soitetaan VR-instrumentilla bändin kanssa, eli Audiospacen opiuksella. Niin sitten tavallaan yhdistyy, niin kun, että tehdään sitten myös jotain todella uutta, niin sitten se tässä toteutui. Ja se oli tosi hieno mahdollisuus, että sähän just nimenomaan alun perin halusitkin, että tehdään tuolla. Joo, kyllä. Että voisiko koko homman tehdä tuolla VR-instrumentilla. Syy, miksi tätä on nyt tehty, niin on se, että saadaan niitä mielikuvia meistä ja kiinnostus Raksoriin videoiden ja äänien kautta ja musan kautta. Että meillä on hyvä buuki tässä firmassa ja tilanne on mikä on maailmassa tällä hetkellä ja millä se erottaa tuossa somessa. Joo. Tämmöisillä jutuilla saadaan niitä mielenkiintoa ja painetaan vaan myrskyn silmään. Tullaan kunnolla verhon takaa sitten. Kyllä. Siis toi on itse tuossa mainonnassa silleen kyydissä mukana, että on tehnyt niinku lukemattomiin mainoksiin äänisuunnittelua tai musiikkia ja tavallaan se on ollut tosi mielenkiintoista, miten se jotenkin on muuttunut nyt kyllä ihan siis ja muuttunut mun mielestä tavallaan parempaan suuntaan on menty. Et mun mielestä just ne sisällöt, mitä Raksorille on nyt tehty ja mitä Miika on tehnyt, niin ne on sellaista niin kuin mielenkiintoista, että sä näytät oikeasti ja haastatellaan ihmisiä, niin kuin, ihmiset haluaa oikeata niin kuin, nähdä oikeasti millainen tämä firma on. Kyllä. Silleen, että mun mielestä semmoisen niin kuin överihypetyksen aika on ehkä ainakin tässä hetkessä nyt vähän niin kuin, pois. Kyllä. Mutta se ei tarkoita sitä, että sitten jos tämä minkä tyylistä juttua nyt ollaan tekemässä, että etteikö asiat silti voisi olla hauskaa ja menevää, niin se ei sulje sitä pois mun mielestä. Miettii tossa, kun ajelet marraskuun maanantai-aamuna töihin kello 6.30 ja
pistät Raksori-biisin soimaan korviin, niin jo alkaa hymy huulille tulla siitä. Että... Kyllä. Joo, se on niinku just, että mä niinku lähtien mun mielestä toi Raksor, se on niinku, siinä on todella hyvä, ensinnäkin firman nimi on jo tosi hyvä. Joo. Ja sitten nyt tää kaikki kyllä tulee hienosti yhteen. Kiteytyy yhteen ja toivon niinku todella paljon, että Raksor nimenomaan saa tästä, että tää herättäisi sit sellaista positiivista henkeä just mitä tässä niinku sullakin on. Ja jotenkin, että saa sitä viestiä vaan tonne eetteriin. Niin. Tää on tiimityötä, että Raksorissa on oma päivittäinen ohjelma. Se, että me tarvitaan apuja tämän puolen maailmasta, videopuolelta, museopuolelta, niin tää on niinku kaikki on niinku kulminoituu sitten yhteen, että halutaan herättää nyt ihmisissä mielenkiintoa, että mikä tää Raksori on, että ja biiseillä, äänillä saadaan aika paljon vaikutuksia ihmisille, että mielenkiintoa nousee. Kyllä. Mä annoin vaan Sakarille speksit, että mä haluan tän kuulosta. Kyllä. Ja sieltä sitten tuli hitokova biisi. Jaha. No tää on silleen, nyt kun tässä tää video, niin tämähän on silleen ensi-ilta, että myöskään, että mäkään oon kattonut tätä tämän videon kanssa nyt vielä. Toivottavasti tää on aika jännittävää. No. Onko se niinku... Kyllä. Come on! Täytyy vaan tehdä siitä toi lyhyempi versio, niin... Kyllä, täytyy tehdä musasta lyhyempi versio ja sitten kuvasta myös pidempi traileriversio. Joo. Kyllä. Jani siellä toimistolla silleen. Joo. Just niitä sellaisia... Korvanappi valmiina. Niin, joo. Kyllä. Jos siitä saa semmoisen 10 sekkainen aloitus.